Ootko koskaan koittanut suunnitella sun taloutta? Eli laskee tarkemmin, mihin kaikkeen sun rahat oikeasti riittää ja missä voisi ehkä säästää. Tää hoituu aika yksinkertaisesti niin, että kirjoitat ylös sun nettotulot, eli sen rahasumman, joka sulle tulee tilille kuukausittain. Tulot on yleisimmin esim. Palkkaa ja vaikka niitä Kelan tukia. Sen jälkeen laita ylös kaikki sun menot, esimerkiksi siis asumiseen, ruokaan, sähköön, puhelimeen, kulkemiseen ja suoratoistopalveluihin liittyvät maksut. Voit tehdä laskelman paperille tai sähköiseen taulukkoon ja netissä on myös valmiita budjettilaskureita tätä varten. Kun vähennät menot niistä sun tuloista ja näet, onko sun talous tasapainossa. Jos rahaa ei jää yhtään tai summa menee miinukselle, kannattaa miettiä, että mistä voisit säästää. Tämä onnistuu vaikkapa suunnittelemalla ruokaostokset ja välttämällä heräteostoksia tai kokkaamalla isompia ruoka-annoksia kerrallaan ja niin edelleen. Tsekkaa myös, saisitko puhelinliittymää vaikka jostain halvemmalla ja onko kenties tarpeen irtisanoa joku suoratoistopalvelu.